Mutta kai tässä on ruvettava aamun askaleeseen. Kuulehan ukkokunta rupeaa niräilemään. Minä menen puuroa keittämään. Ai kyllä. Oi voi, ja se meidän pieni nukkuu pupukas. Nukkuko vielä hetken? Äiti, ootko nähnyt minun silmälaseja? No en. Mihin sinä ne olet laittanut? Näkyvissä. Ei. Koitan nyt vaan etsiä. Minun täytyy hämmentää puuroa, ettei se pala pohjaan. No nyt. Täältähän ne löytyy. Löysitkö sinä? Ottaa joka paikasta, kun on niin kovin. Koitahan sinä tullessasi herättää tuo meidän vesseli, niin minä laitan puuron valmiiksi. Ai, kylmä. Oi, hyvin nukut. Kuulehan siellä pikku nassikka. En lähde päiväkotiin. Vapaa-päivä. Ei tarvitse mennä. Nousehan ylös, äiti keittää puuroa. Ihan kauheeta. Lapsella ei ole mitään muuta kuin päälle sänky. Tämä on ihan kauheeta. Mennään tänään vaikka Ikeaan katsomaan sinulle uutta sänkyä. Minä soitan jollekin mummulle, että se tuo mulle kunnon sängyn. Kyllä sinä sängyn saat. Mulla on niin kipeät jalatkin. Kädetkin on ihan jäykät. Pitää Niskakin on pukeutua. ihan jäykkä. Ai kauheeta. Silmätkin on jäänyt ihan jäykäksi. Onko muoto solmu oikein? No kyllä on ihan nurinpäin tuokin solmu. Koskahan sinäkin opit noita solmuja tekemään? Vaikeeta. No niin, ja sitten katsotaan. Mulla on nälkä. Aamulehteä tässä sitten. Mä haluan heti ruokaa. No niin. Puuro on nyt laitettu pulhoon, niin eiköhän ruveta syömään. Mulla on pissahousussa. No niin, nyt tuli jotain muutakin. Älä viskan. No niin, no nyt on hyvä. Hyvä. Ja En tiedä, miten mä täältä pääsen pois. Kauhean kun mulla on jäykkäsillä. Katsopas mitä maailmalla on tapahtunut. Onpa kauheeta. onpa kauheeta. Oravatkin kiipee puuhun. Rakentaako ne pesää? Meidän metsää. Mihin tämä maailma on menossa? Niinpä, mutta nyt lehti pois kun syödään. Syödessä seurustellaan. Maistapas puuroa vesseli. Ai, kun on kuumaa. Oi. Tää on näin vähän ja mulla on hirveä nälkä. Tätä ihan hirveä. Ei tätä voi vielä syödä. Mitäs jos mentäisiin nyt sinne Ikeaan käymään, niin syödään siellä lihapullia. tullaan Lähdetään sitten kotiin syömään Niin. loppupuun. Annetaan puuro jäähtyä ja lähdetään käymään siellä Ikeassa. Juu. Katsomassa sitä sinun sänkyäsi. Muista ottaa käsilaukku. Ja vesseli, kaula
Kaulaliina. menoksi, mun täytyy venytellä ensiksi. Vielä kun mä venyttelen. Nyt loppuu se leikkiminen ja nyt ylös. Ai. Ja kaulaliina kaulaa. Onko avaimet? Kiva. Onko kännykkä? Ai sä oot ihana. No niin, hyvä. No niin, nyt Avaimet on. Menoksekkä on. No niin, sitten mennään. Tuolikaat. Tuolikaat. Voi sentään mun tuolia. No niin. Iina pulosi. Kohta ne tulee takaisin. Kohta ne tulee takaisin. Musiikki on totta. Kauheeta. Pilkko! Siis mä läksin tuolta kotoa ja kauheeta, kun mä oon eksynyt. Äiti sanoo, älä mene mettään. Mä vaan menin. Kun mä ajattelin, että siellä on sieniä. Nyt mä en tiedä, missä mä oon. Kauheen kiva. Täällä on joku mökki. Onks tää jonkun mökki? Mulla on ihan hirveä nälkäkin. Tää haisee. Puuro. Mä menen katsomaan. Täällä on varmaan jotain kivaa. Mitäs? Täällä on puurot keitetty valmiin. Saakahan sitä maistaa. Ei täällä ole ketään kotoa. Mä laitan tän mun Allen tähän. Otatko sä siinä, kun mä menen maistamaan? Ai! Toi oli ihan liian makeeta. Mä en tykkää noin makeesta. Mäpäs menen tähän toiseen tuoliin. Tää on kyllä ihan liian iso tää tuoli mulle. Mä en pysty tästä syömään. Mä maistan kuitenkin, kun mulla on hirveä nälkä. Mä en oo syönyt tänään yhtään mitään. Tämähän on vallan... Tuosta on varmaan joku muukin maistanut. Mun menee ihan ääni ton Mähän menen kokeilemaan. Täällä on vielä pikkunen tuoli. Voi että. Kuinka vähän tänne on jollekin laitettu. Asuukohan täällä joku... Oi, kauhea paikka. Koko tuoli meni hyvänen kaikki sen. Mitäs nyt? Oi, kauheeta sentään. Kun mä oon herännyt jo aamulla 4:30. Mua ihan hirveesti väsyttää. Sit mä en edes tiedä mihin mä oon tullut. Kaalit ja komea. Hei! Täällä on sänkyjä. Voi ihan vitsi, mähän menkin nukkuu ja sit ne voi soittaa jollain tänne, että mä oon tänne mennyt nukkumaan. Ei tonne voi tulla nukkuu jo joku. Mä menen kokeilemaan tätä keskimmäistä sänkyä. Että kun mua niin väsyttää, mä en voi enää olla. Mites? Tää on jotenkin kyllä hirveä hankalaa. Oi kauheeta! Tähän menee koko sänky rikki. Oi kauheeta sentään. Mitäs nyt? Oi kauheeta sentään. Oi. No hyvänen aika. Mitäs nyt?
onneksi täällä on vielä yksi sänky. Kun mua niin nukuttaa, että mä meinaan ihan tästä tökönä kuulkaa. Tää on aika hyvä. Tää on muuten vitsin hyvä. Täällä on tämmönen pehmeä patja ja äärettömän mä menen nukkumaan. Mut tossut piti ottaa pois. Äiti sanoi, että päiväkodista otetaan tossa pois. Mennään nukkuu! Oi kauheesti. Oho ja. Hei hei, nuku. Miss mun nauru sinne? No niin, nyt on vihdoinkin sänkykin sitten ostettu. Ei Sänky on tarvitse istua tilattu ja tulee ihan pian, niin pääsee nukkumaan Nyt kunnolla. on varmaan puurotkin jäähtynyt niin, että päästään syömään. Ja onkin jo kova nälkä. Oho. Kuka? Ei, se oli niin, tuote, joo. Tää on ihan näyttää tää mun tuoli siltä, kun täällä on joku istunut. No niin on. Hiuksia! Ihan selvästi. Ei meillä ole hiuksia. Joku. Kuka on istunut minun tuoli? Ai. Mä haistan. Mutta joku on Ilmiselevä ihminen. Joku on istunut minunkin tuolissa, niin on tyynykin ihan minussa. Täällä on ollut. Voi. Niin on ihan säpäleinen. Mene Ikeaan takaisin ottaa mulle tuolikin. Juuri piti sanomani, että nyt olisi ollut Ikeassa tuoleja, mutta eipä nyt tähän hätään. No, istu minun syliin syömään. Syödä nyt täytyy kuitenkin. Niin syliin. Epämukava. Ei haittaa. Sä oot liikaa syönyt kaurapuuroa. Täällä on joku Mä en käynyt. syö tota enää, se on kylmänä. Täällä on joku käynyt minun puuroastialla. No niinpä on. Katso, selvä kolo. No niin, onneksi on jättänyt sinulle vielä tarpeeksi. Joku on maistanut minunkin puuroani. Niin näyttää. Varmaan se oli. Voi Niin onkin. niin on. Ja täällä ei oo enää mitään. Eikö mitään? Kyllä minä laitoin. Tyhjä kuppi. Ei oo mitään. Näin älä. Onpa ihmeellinen. No, syödään nyt tämä mikä on ja sitten mennään päivälevolle. Ota vähän isän puurosta, niin saadaan. Ota maitoa. Eiköhän mennä vähän pötkölleen. Mennään vähän pötkölleen. Vatsa maistuu uni. Pienet nokoset. Kuka on nyt käynyt mun suuressa sängyssä nukkumassa? Ja pupetinkin on heitetty lattialle. Voi nosteta pupetti takaisin, niin pääset siihen hänen. Joi. Hyvin on, ei haittaa. No niin. Mutta joku on nukkunut minun vuoteessani ja rikkonut sen ihan kokonaan. En tiedä. Nyt saadaan mennä kaikki minun sänkyyn. Mennään sinun sänkyysi. Tule tänne, ota pupu. Mua pelottaa. Oho. Mennäänpä. Mennään. Oh. Mikä täällä on? On tämmöstä kummallista. Haloo.
vaarallisen näköinen oli jo. Sinne meni. Me voi rakennella tänne lepäämään. Apua! Sääntö hajuu! Nyt oli liikaa vastuuta tälle vuodelle. Nyt me lähdetäänkin sinne Ikea hakee mulle se tuoli. Joo. Mennään. Ei tohon mahtunut mitään. Nyt taputetaan. Nyt ne tulee takaisin. Vielä 1, 2, 3, nyt. Kolme pientä karkkuja. Mä tiedän. Miksi se on? Juokse vessaan äkkiä. Juokse vessaan. Ei ne niin hirveän pelottavia ollut. Eihän ollut. Helena, pääseksä sä Oton kanssa? Oto tulee nenästä. Eihän tässä vielä nälkä kaiva vatsan. Hei, mä tiedän. Menkää piirtää karhuja. Joo. Joo. Ja kultatyttärin kanssa. Joo, piirretään. Olisiko hyvä idea? Hei, hei. En mä halua. No mä tiedän. Mä tiedän mitä oli se. Elä huuda. Lapsi huuda.